Tervetuloa hyvät Seiskan lukijat Viidakon vallu -vlogin äärelle. Tämä on siis osa Viidakon vallu -blogia ja joka viikko me Vallun kanssa käsitellään Selviytyjät Suomi-ohjelmaa ja Vallu saa kertoa kaiken Viidakon salaisista käänteistä ja paheista ja hyveistä ja pahiksista. Ja no hyviksistä. Ei ihan kaikkea kuitenkaan ruveta heti alussa paljastamaan, muuten tämä on niin sanotusti taputeltu tämä ohjelma saman tien. Elikkä Vallu Valpio, kerropa nyt heti alkuun, mitä sä oot päätynyt lähtemään alun perinkin tähän Viidakon Vallu-ohjelmaan, vaan Selviytyjät Suomi-ohjelmaan? No tässähän nyt oli sellainen pienimuotoinen sattuma luo satoa -tyyppinen ratkaisu, eli olen vältellyt tällaisia video-ohjelmia, sanotaanko syntymästä lähtien, vaikka itse niissä olen usein ollut mukanakin, mutta oli kotonani vessassa sitten tällainen vesivahinko sattuma ja oli sitten tällaista kevään tuntumaa siinä ja olin niin sanotusti asunnottomana tai olin oikeastaan jo hieman saanut asua erässä asunnossa muutaman kuukauden ja sitten kun tämä remontti hieman myöhästyi ja totesin, että joudun sitten muuttamaan tästä väliaikaisesta asunnostani kadulle, koska ei ole missään muualla mahdollisuutta asua, niin sitten samaan aikaan tuli puhelinsoitto tuotantoyhtiöstä, että kiinnostaisiko lähteä tällaisen ohjelmaan nimeltään Selviytyjät. Ja voin sanoa ihan rehellisesti, että tämä Selviytyjät sanana niin kuulostaa jo sinänsä hieman paradoksaaliselta, että mähän olen varsinainen selviytyjä ihan Helsingin kadullakin, mutta ilmoittivat, että olisi mahdollisuus lähteä Filippiinille toteuttamaan tällaista downshiftaamista ja hieman siinä kilpailuakin ja saisi siitä vielä palkkaakin ja laskin siinä sitten, että 1+1=3, eli pääsen etelälämpöön, saan siitä palkkaa ja kenties vielä niin sanotusti, kun pääsen kotiin, niin mulla on asuntakin niin vessa remontoituna, niin sanoinpa sitten, että katsotaan syten tai saveen, niin lähden ilmoittautumaan sitten tähän kisaan mukaan. Ja kysyivät sitten, että onko nähnyt kyseistä ohjelmaa. Sanoin, että sellaisia pienimuotoisia kuulopuheita olen kuullut, että kuulemma mennään jokin autiolle saarelle ja sehän vaikutti niin kuin hyvin mukavalta lähtökohtaisesti. Enkä sitten varsinaisesti tajunnut, että tämähän ei ollutkaan mikään paratiisi, vaan sanotaanko, että maan alle mentiin ja syvälle helvettiin. Lähdetään nyt siitä liikkeelle ensinnäkin, että paljon tästä maksettiin. Uskallatko nyt paljastaa? No sen verran voin sanoa, että näin omalla freelancer-ammatissani työskennelleenä, niin en olisi kautta saisi, vaikka olisin voittanut tai voittaisin, niin saanut niitä liksoja takaisin, mitä sitten varsinaisesti niin kuin Helsingissä olena olisin tai saisin. Se lähtökohta on enemmän siinä, että kyllä mä otin tämän vähän experienceinä, että sitten kun jollain tavalla mun kaverikin sanoi, että ootko ikinä tajunnut, että mikä tämä ohjelmaformaatti on, niin mä oon pyrkinyt vähän vähentämään tuota TV-työskentelyä kaiken kaikkiaan ja pyrkinyt enemmän vähän tuohon poliittiseen nyanssiin, niin mä yhtäkkiä tajusin, että tämä voi olla sitten sellainen reissu, että ei tällaisia tule koskaan enää. Katsojille pitää ehkä selittää nyt, että miksi sä oot tänne tullut pelkästään sortseissa ja Suicidal Tendencies lippiksessä. Tässä on selitys tietysti se, että suthan nähdään kyseisessä sarjassa aika lailla koko ajan tässä asusteessa. Taitaa sortsit vaan välillä vaihtua, mutta miksi valitsit Suicidal Tendencies lippiksen ja tämän tyylin ylipäätään siihen ohjelmaan? No sanotaanko, että siinä vaiheessa, kun kyselin, että mitä sinne mukaan pitää ottaa, niin sanottiin, että se on sellaista kuuminta kautta siellä, eli kosteusprosentti alkaa lähenemään sitä 100, tietenkin pitää tässä vähän nyt huijata, mutta siis lähemmäs 90 ja siellä on absoluuttisen kuuma päivi siinä, eli siellähän ei niin kuin käytännössä katsoen pysty olemaan millään muulla kuin pelkästään sortseilla ja sitten kun tulee yö, niin se kosteus on niin megalomaanista, että sitten pitää jonkinnäköistä paitaa ottaa, mutta että sitten sanottiin, että ota joku hattu mukaan, niin totesin, että jollain tavalla vähän kuitenkin sitä pientä punk henkisyyttä pitää ottaa sielun mukaan ja päätin ottaa sitten tämän Suicidal Tendencies -lippiksen pelkästään sen takia, että jos kukaan näkee, mitä tässä lukee ja mitä se pyrkimys itsemurhaa on, niin sitähän se itse koko ohjelma oli. Eli kyllä mun on pakko sanoa, että tämä lippis tälläkin hetkellä kuvastaa sitä mielentilaa ja sitä toimintaa, mitä siellä saarella itse asiassa tapahtuu. Että voin sanoa, että en lähtisi uudestaan.
Viidakon vallu videoissa meillä on joka viikko tarjota teille muutama vakio-osio vallun kanssa. Ja mennään nyt heti ensimmäiseen osioon, joka on viidakon salaisuus. Kaikki selviytyjät Suomi-sarjan katsojat haluaa tietää, että okei, te saavutte sinne saarelle ja joo, siellä on, siitä alkaa se kilpailu. Mitä tapahtuu niin kuin ennen sitä? Mitä tapahtuu, kun te tapasitte kuitenkin lentokentällä ja mitä siitä hetkestä eteenpäin tapahtui? Oliko pahamaineista toimintaa? No sanotaanko, että siinä vaiheessa, kun lentokentälle Helsinki-Vantaalle saavuin itse, niin kukaan ei tiennyt kilpailijoista, että ketä on tulossa. En myöskään minä, enkä ollut saanut mistään niin kuin tietoa, että ketä on näitä kilpakumppaneita. Siinä vaiheessa sitten tiettyjä niin kuin ilo- ja surun hetkiä, että kun näkee, että jaha, että sieltä tulee vähän isokoorasempaa kaveria tai sitten tulee jopa sellaisia naishenkilöitä, jotka murskaisi mun selkärangan niin sanotusti pelkästään niin kuin jo niin kuin naksauttamalla sen näin, niin se vaikutti siltä, että oho, että tässä saattaa jo tippuminen tulla aika nopeasti eteen ja menee jo tiedä, miten tässä niin kuin kilpailussa kävikin. Mutta sitten mä huomasin heti, että se salaisuus oikeastaan on siinä, että sekin, kuka taputtelee toisiaan selkää ja ketkä alkaa loppujen lopuksi rupattelemaan toistensa kanssa, niin kyllä mä siellä vähän tunsin itteni ulkopuoliseksi. Ihan pelkästään sen takia, että mä luulin, että menomatkahan on sellaista, missä niin sanotusti revitellään vielä ennen kuin sitten lähdetään niin kuin maksanpuhdistusharjoituksiin tai keuhkosyöpäkäärylle niin kuin toiminnan loppumiseen, niin kyllähän siellä alkoi jo selvästi olemaan sellaista tilannetta, että ketkä niin kuin urheilijat ja ketkä niin kuin alkoi juttelemaan toistensa kanssa. Ja mä olin täysin niin kuin anonyymiä ja typerä siinä ajatuksessa, että mä luulin, että siellä vähän vedetään high-fiveita ja otetaan vähän olutta ja mietitään, että tästä jossain vaiheessa tulee jotain niin kuin kauhusekaisia tunteita, mutta se suurin salaisuus ehkä tässä oli, että eräätkin ihmiset olivat aloittaneet jo heti siellä lentokentällä, kun huomasivat, että ketä kilpailijoita tulee olemaan, niin rakentaa vähän tällaista hyvä veli- tai hyvä naisverkostoa. Ja minähän siinä sitten Marko Aselin ja Olli Hermanin kanssa, niin en tiedä, tyhmiä oltiin vai fiksuja, mutta keskityttiin sitten enemmän siihen, että yhdet vielä ennen sitten tuota paratiisia. Ja paljastuksena niin voisin tässä vaiheessa sanoa, että siellä oli muutamia sellaisia ihmisiä, jotka todellisuudessa olivat lähteneet jo kilpailemaan siinä vaiheessa, koska muutama henkilö, esimerkiksi Lola, niin oli käynyt jopa niin kuin kaikki Amerikan tuotantokaudet läpi, eli montahan 10 vuotta niitä on jo pyöritelty ja muuta, niin hän oli selkeä profiili lähteä siitä, että saman tien hän on hyvä veliverkostoa rakentamassa tässä näin, ja samalla hän rupeaa jo neuvottelemaan lentokoneessa tiettyjä asioita, ja mä olin aivan se, että mitä helvettiä täällä tapahtuu. No mitä te itse, jos sä sanoit, että yhdet vielä taktiikalla olette Marko ja oliko Olli Herman sitten kolmas tässä, niin no kuinka paljon te joitte sitten siinä koneessa ja ennen saarelle saapumista? No kyllä mä otan tähän vielä yhden sellaisen mukavan ihmisen mukaan nimeltään Virpi Kätkä. Et kyllä Virpillehän konjakki maistui ja voisin sanoa, että jopa sitten kun oltiin päästy itse kyseiseen maahan nimeltään Filippiinit, niin siellä sitten kun käytiin vähän syömässä, niin kyllähän me Day, mikä 7-Elevenia niin kun etsittiin, kun siellä sellaista oli, että siellähän myös sitten saatiin otettua vielä ne viimeiset rohkaisuryypyt, että saavutettiin sellainen niin kun maksimaalinen hyöty ennen kuin lähdettiin sitten toteuttamaan tällaista niin kun todella askettista elämää. Ja kyllä mä luulin, että siinä vaiheessa tosiaankin niin kuin Olli ja Marko ja Virpi, niin että tässä tietyllä tavalla on olemassa se niin kuin smoothie-jengi ja sitten on olemassa se niin kuin konjakki-jengi ja oletin, että tästä niin kuin jonkinnäköistä yhteistyötä lähdetään rakentamaan, mutta se, että mitä sitten siinä itse ensimmäisessä jaksossa tapahtuu ja miten ne joukkueet määritellään, niin se ei mennytkään ihan sillä tavalla kuin luulin. Yksi lyhyt kysymys vielä, mitä katsojat ei välttämättä tiedä. Miten pitkään te olitte olleet siellä Filippiinillä ennen kuin te päädyitte sitten sinne kuvaussaarelle ja muuta? Kuinka pitkään te olitte siellä? Itse Filippiinillä kun päädyttiin, niin siinä ei mennyt kuin yksi yö. Ja se yö oli sitten sellainen, missä sitten vielä niin sanotusti vähän sellaista henkistä karaokea harrastettiin. Ja sitten seuraavana päivänä, kun lähdettiin itse saarelle, niin
ihan tuli sellainen käsky, että tästä eteenpäin te ette varsinaisesti kommunikoi toistenne kanssa. Ja se oli aika hurjaa, että miten siitä niin kuin reippaasta kuitenkin kahden päivän reissusta, jota ollaan yhdessä tehty, että päästään sinne itse kohteeseen, niin sen jälkeen me olemme jo välittömästi vihollisia toistemme kanssa. Ja se mua vähän yllätti. Mutta saitte ryypiskellä siis vielä viimeisenä iltana Filippiineen. Kyllä mä voin sanoa, että hyvin halpaa oli. Mennään sitten seuraavaan osioon ja nyt puhutaan viikon käärme. Viikon käärmeessä siis kysytään aina kunkin viikon kierrointa tyyppiä viidakossa. Kuka Vallu oli sun mielestä niin kuin ennakkoasetelmilta ja sitten siellä lentomatkalla ja sun muuta, että kuka niin kuin vaikutti pahimmalta käärmeeltä siitä porukasta? Mä oon analysoinut nämä jälkikäteen hyvinkin pitkälti. Mulla oli vähän sieltä, että oliko se sitten Lola vai olisiko se ollut Vilma tai... Koska äijät otti aika rempsesti. Äijät ei sille hirveästi hikollut, että syte tai saveen tässäkin tilanteessa. Mutta sitten mä rupesin yhtäkkiä miettimään, että kuka siellä niinku pelkää toistensa ulos lähtemistä ensimmäisenä tai ulos kisasta lähtemisestä, niin Veronika oli itse asiassa sellainen henkilö, joka nyt näin jälkikäteen tulee mieleen, että selvästi hän koki, että hän on vähän niinku heikossa asemassa, koska valitettavasti siellä on hyvin fyysisiä lajeja, että hän on mimmi. Ja sitten tietyllä tavalla siellä oli aikamoisia Tuuli Matinsaloja ja muita tällaisia, niin mä selvästi koin, että hän piti mua vähän tällaisena rääpäleenä, joka sitten, koska se suuri häpeähän on, jos ensimmäisenä tippuu. Se oli kaikkien pelko, että jos tuon matkan lentää ja sitten ensimmäisenä tiput, niin sitten on ihan kaos. Musta tuntuu, että Veronika oli hyvin kaukana musta ja hän oli sellainen vähän, että hän lyöttäytyi selvästi sellaisten mimiporukoiden joukkoon ja oli siellä niin kuin hyvää pataa, jotka on vähän tällaisia niin kuin sporttisempia ja Nooraa ja muita. Ja mä ihmettelin, että mikä takia hän ei niin kuin suostu juttelemaan eikä oikein olla tällaisissa niin kuin väleissä, niin musta tuntuu, että hän oli vähän sellainen Hans heti alkuun, että se yrittää lähteä tiputtaa mua. Ja voin sanoa, että ehkä siinä oli jopa pientä todenperäisyyttä. No, sitten mennään tähän lopputäky. No niin. Eli lopputäky, luettelen sulle vähän tälleen Arto Nyberg -tyyppisesti, eli lyhyesti muutamalla sanalla kuvaile selviytyjät kilpailija, jonka mä nimenmään sanon. Ensimmäisenä Lola Odusoka. Käärme. Olli Herman. Kalja. Virpi Kätkä. Maailman ihanin nainen. Hannes Hyvönen. Hulk. Sauli Koskinen. Tuli sana liemi, eli vähän tällainen niin kuin, sellainen ujuttautuja. Okay. Onko sellaista sanaa olemassa? Lotta Näkyvä. Ei mitään hajua, kuka hän oli. Henkilö. Ja sitten Kim Herold. Suomen-ruotsalainen potentiaalinen asunnon välittäjä, joka vie kaikkien ihmisten rahat. Hyvä homma. Hei, tää oli nyt viidakon valluvideo tältä viikolta, mutta näitä on tulossa koko kevät, joka viikko paukutellaan Vallun kanssa. Vähän mielipiteitä selviytyjät Suomesta ja Vallu paljastaa lopulta kaiken, mitä siellä tapahtuu. Eli kannattaa tilata Seiskan YouTube-kanava ja sieltä katsoa näitä videoita, niin pysyt kartalla kaikesta. Tämä on Suomen paras selviytyjät Suomi-vlogi. Palataan ensimmäisen jakson jälkeen.